Pelin koko mekanismi perustuu uhkapelimäiseen niin addiktiomekanismiin. Ja sen ainoa pointti on saada ne tulemaan noin 8-10 kertaa päivässä tekemään jotain sinne peliin. Niinku kääntyvät, omakuvaan kääntyvät mielenterveysongelmat on myös poilla noussut. Ne on siis tyypillisesti enemmän ominaisia nuorille tytöille. Mutta esimerkiksi keho-dysmorfia, Se, että sä näet itse peilistä erilaisena kuin sä oikeasti olet ikään kuin poilla. Saattaa liittyä sieltä mun haba liian pieni. Niin tämmöiset on lisääntynyt käytännössä se algoritmin osuus on arvioitu olevan se koko TikTokin arvosta noin 80 prosenttia. No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle. Mä oon tuota vieraissa tiloissa, eli Isa Krautian Futukastin tiloissa. Hienoa olla täällä sun tuota ennen olin tuolla edellisellä paikalla. Tervetuloa tänne meidän studiolle. Ja kokeillaan tämmöistä kaksoisjaksoa, eli suunnilleen samoihin aikeihin julkaistaan löyhästi samasta aiheesta, eli tätä ahdistuneesta sukupolvesta. Mä en tiedä, ollaankohan meidän ahdistunut sukupolvi. Mikko, sä oot melkein mun mutta Mikko Alasaarella on myös täällä vieraana. morista. Terve, hauska olla täällä. Mutta sä oot tuota, usein tuolla ylällä. Äh, aloitit olemalla Suomen virallinen TikTok-kuiskaa ja nykyään sä oot sitten yhdistetty tämmöiseen jonkinlaiseen tekoälyasiantuntijuuteen. No joo, siis kyllähän tämä TikTok ä, asiantuntuisikin jo itse asiassa perää tästä mun keskittymisestä vaikuttamiseen Ja kun TikTokista tuli tällainen algoritmivaikuttamisen, niin kuin mitä me että ä, myrskyn silmä, ä, niin oli päivän selvää, että mun asiantuntemusta ja näkemystä siihen kaivattiin. Joo, ja pohjaksi me ollaan perehdytty tähän Amerikan yhteen pätevimpään tota, sosiologin Jonathan Haintin kirjaan Ahdistunut sukupolvi. Ja se on ollut a aika vaikuttava teos, niin otetaanko tähän alkuun vaikka fiilikset siitä, että aloitatko vaikka Mikko, että mitä Jonathan Hind sanoi? Joo, äh, eli käytännössähän siis on jo pitkään puhuttu siitä, että tämä nykymallinen sosiaalinen media äh, niin aiheuttaa lukuisia negatiivisia kehityksiä meidän nuorisossa. Äh, Tästä on paljon puhuttu, mutta aina on sanottu sit myöskin niihin keskusteluihin tutkijoiden osalta, että hei, korrelaatio ei vastaa kausaatiota. Ja tämä Jonathan Haidin kirjan niinku, tarkoitus oli osoittaa, että tässä on myöskin ihan selvä kausaatio tämän niinku, sosiaalisen median ja älypuhelinten käytön ja nuorten pahoinvoinnin välillä. Joo, mites Isak, tota, sä et ihan ole tätä ahdistunutta sukupolvia, eli tässä siis puhutaan tota, ihmisistä, jotka ei oikeastaan koronan vuoksi mennyt pilalle, vaan mm. kännykän vuoksi. Mutta Joo. sä oot pikkasen nuorempi kuin me, niin koet sä niin kuin... Niin, mä itse asiassa mietin ennen jaksoa, että miksi mut on kutsuttu tänne. Sä oot tämmönen algoritmitietäjä, Mikko, ja sä oot lukenut tämän Saat kirjan, podcast. podcastin Se on myös totta, Minusta mun vahvin teoria tällä hetkellä on se, että sä luulet edelleen, että mä oon 25-vuotias, että mä oon osa tätä ahdistunutta sukupolvea, mä tällä kokemusasiantuntijana. Ei, mutta siis ehkä hyvä sanoa tähän alkuun vaan että mulla ei ole mitään ammatillista pätevyyttä arvostella ihan kaikkea sitä, mitä Hait sanoo kirjassaan. Mutta mun bias Haittiin on suht positiivinen. Mä oon aika valmis ottamaan vastaan hänen viestinsä. Musta hän on hyvä ääni, hyvä lisä tämän päivän keskustelukulttuuriin. tai kysymys vaikuttaa tosi pätevältä ja hän on mun mielestä tosi hyvä tuomaan esille näitä mielipiteitä. että niinku ihan alkuinen, kun mennään näihin ihan syvimpiin pihveihin, niin hyvä ehkä sanoa tämä, että mulla kallistuu ja tämä mun mutu ainakin kallistuu vähän siihen suuntaan, että hait saattaa olla ihan oikeassa johonkin suuntaan. Joo, ja siis siinä on siis tieteellinen kirja, ja hän on tehnyt todella hyviä aikaisempiakin kirjoja tuota, tästä tavallaan, niin kuin, vaikka ihmisten poliittisen tuota, päätöksen teoriasta. Todella hienoja, hienoja niinku tämä on mielestäni tuota, ihan, ihan niin kuin tiedekirja. Ja muun mielestä toi alkuteesi, eli kännykkä pilasi nuorison, niin on, kuulostaa todella, että tavallaan kun se yleensä sitten selitetään, että vaikka koronaeristys pilasi nuorison. No, tässä on aika yksinkertainen korrelaatio taas näkyvissä. Mä olin tuossa puhumassa pari vuotta sitten niin yksipäivillä Suomen yliopistollisten keskussairaaloiden johtoryhmille niin tekoälyn vaikutuksesta, heidän toimintakenttään, ja siellä he itse sanoi, että nuorisopsykiatrian palveluiden tarve räjähti täysin käsin tasan vuosi sen jälkeen, kun älypuhelimet yleistyi nuorison keskuudessa. Tämäkin on korrelaatio, johon ei ole vahvistettu tieteellisesti kausaateta, mutta ei on nyt ole hirveän vaikeaa raketti tiedettä ymmärtää, että tässä saattaa olla jotain hyvinkin konkreettista vaikutusta. Joo, ja nimenomaan siinä dataa oli, eli mielenterveyskäyrät pomppasi. Siis ensin ajattelin, Mä oon joskus ollut kriittinen tavallaan tälle itsediagnoosille ja tietynlaiselle vokekulttuurin niin itsediagnoosille, niin, niin, tota, mutta tämä kirja mun mielestä vakuutti siihen, että tota, et kyllä se on ihan totta, siis ihmiset ihan oikeasti mentaalisesti ä, ovat niin kun, menneet rikki tämän äly puhelimien aikakaudella. Et se ei ole vaan niinku mikään itse sugestia. Kannattaisiko tästä tehdä jo jonkunnäköinen erotus haitin teesiä välillä? Toisaalta hän puhuu näistä somen haitoista, että ihmisten ja nuorten elämä on, on lavalla. Et iso yleisö, isot ihmiset näkee, mitä he tekevät, mitä he sanoo, ja se pysyy siellä ikuisesti. Sitä voi aina palata katsomaan, että minkälainen tämä ihminen oli muutama kuukausi, muutama vuosi sitten. Ja se asettaa ihan erityisiä paineita nuorelle olla tietynlaisia. Ahdistavaa. Ja sitten toisaalta, kun somekäyttö lisääntyy, sitä enemmän erilaiset muut lapsuuden tavat tai tavat kasvaa jää paitsi. Ja sen esimerkiksi tämmöisen niin perustaisen lapsuuden puute, se ei ole ehkä suora somen vaikutus, vaan sivuvaikutus siitä, että somen käyttö on lisääntynyt. Ja tätäkin voisi, mä en tiedä, onko se sitten mm. niin määritelmä kysymys vaan, mutta onko tämäkin suora somen haitta? No, tuohon voisi vielä lisätä sitten tämän kulman, että pojillahan niin tätä syrjäytymistä ja addiktiota aiheuttaa myös pelit, että, että se ei ole pelkästään tämä sosiaalinen media, joka aiheuttaa näitä ongelmia, että meidän täytyy ottaa huomioon, että se on useita samaan suuntaan vaikuttavia tekijöitä. Joo, tuosta mä pikkasen eri mieltä, siis mä itsekin tuota, mies, jo jolla on tota, eh, mulla on Tuomas Embusken kanssa jakso, jossa pohdittiin sitä, että ollaanko me vähän niin kuin molemmat jonkinlaisella tota, neuroepätyypillisyyden kirjalla, sen voi, voi sanoa niin kuin vaikka autisminkin kirjoilla, ja tämähän miehinen ominaisuus, johon kuuluu jonkinlainen niin kuin struktuurin ja keräilyn tai järjestelmä, detailin eh, kaipuu ja pelithän tarjoaa sitä meille. Eli, eli mä oon itsekin sitten tämmöisen paljastusjakson, jossa mä sanoin, että mä oon pelannut esimerkiksi Baldur's Gate 3:n tota, Onoranilla läpi. Ää, ihan vaan koska se oli mun mielestä hauska semmonen lokeroitavissa oleva tavoite, josta mä sain tyydytystä. Niin se, ja mä en kokenut, että mä mun ma maailma mitenkään kärsi siitä. No mun näkemystä on se, että siis nämä pelit, joita voi pelata läpi, on just semmoisia positiivisesti kontribuoivia pelejä. Sitten on kaikki nämä pelit, eli 85 prosenttia kaikista peleistä, jotka on tämmöisiä free-to-play never ending, ei koskaan loppuvia pelikokemuksia, joissa se pelin koko mekanismi perustuu tämmöiseen niin kuin uhkapelimäiseen niin kuin addiktiomekanismiin. Ja sen ainoa pointti on saada ne tulemaan noin kahdeksan vai kymmenen kertaa päivässä tekemään jotain sinne peliin. Mm. Mutta Isakin pointti äh, tavallaan leikistä, siinä oli mun mielestä niinku rajumpi Talebin antihaurauden teoria, eli tavallaan meillä on niin kuin, ahdistunut sukupolvi, koska se on hauras sukupolvi, koska sitä ei ole siedätetty. Niin oikeat oikeat tota, karskit lapset, jotka on pistetty tuota, luontoon ja leikkimään ja ottamaan turpiin ja vähän epäonnistumaan ja saamaan iskua maailmalta ja kokemaan pettymyksiä ja tyllisyyttä ja tämmöisiä niin kuin asioita, jotka on tämmöiseltä curling, ää, vanhemmat on poistanut sitten lapsilta. Mm. Kyllä, voisin voi kommentoida aikaisempaa, siis peleistä. No. Munkin kokemus on, se, että mä oon internetin lapsi, vaikka mä mm. valmistuin lukiosta samana vuonna, kun nämä Haitin mainitsemat mm. ö, lätkää käyvät mm. nuorten ja tyttöjen mielenterveydessä alkoi näkymään. Eli siis vuosi 2012, kun älypuhelimet ja sosiaalinen media tuli mm. osaksi nuorten elämää, niin mä valmistuin silloin. Mä, mutta mä oon kuitenkin kasvanut netissä ja kyllä mä mielestäni on ihan suht normaali, hyvin toimiva nuori ihminen, vaikka internet on moni voisi sanoa, kasvattanut mut yhtä paljon kuin mun perä on kasvattanut mut. Mm. Mä en tiedä, pitääkö se ihan paikkansa, mm. mutta mä oon esimerkiksi 13-14-vuotiaana nähnyt videon, missä mies murhataan vasaralla mm. netissä, koska silloin oli tämmöisiä Gore-sivuja, joita kaikki teinipojat meni katsomaan. Eihän toi kuulu kenenkään, oikeasti kenenkään nuoren lapsuuteen nähä mitään tämmöistä. Mm. Ja. siinä ehkä nyt, jos teet tästä vähän semmoisen sivuhaaran, Ehkä se havainto siinä on se vähän omalla tavallaan myös pelottava on se, että kuinka totta kai se oli shokeeraava. Muistan edelleen, mä en ole siis unohtanut sitä mm. todellakaan. En muista, kuinka shokeeraava se oli silloinkin nähdä se, mutta olisi varmaan ollut paljon shokeeraavampaa nähdä se livenä versus videolla. Tuli hyvä nosto, koska Jonathan Hyde hän sanoo siinä kirjassaan myös, että, että me niin suojellaan lapsia ihan maksimaalisesti näistä niin reaalimaailman vaaroilta, jotka saattaisi mm. olla ihan hyödyllisiä niin tämä kasvamiskokemuksen näkökulmasta. Ja samaan aikaan me ei valvota sitä internetin käyttöä, joka saattaa johtaa siihen, että nuoriso ajautuu niin kaiken näköisiin kaninkoloihin, niin kuin just äärimmäisen väkivallan, äärimmäisen pornon, äärimmäisen niin kuin näkemyksien ja tällaisten. Ja myöskin sitten niin kuin, ihan aidosti turvattomiin paikkoihin, että esimerkiksi Snapchat ja pedofiilit käyttää hyvin laajasti niin kuin, niin kuin lasten gruumaamiseen. Mm -hmm. Ja, ja tämmöisiä vaaraa me ei tunnisteta, koska se ei näytä sillä vaaralliselta, kun joku tuijottaa kännykkää. Joo, mutta mennään nyt sinne vähän tyttöjenkin puolelle, eli, eli tavallaan sitten se tyttöjen vaarat ovat osittain tuolla, mm -hmm. mitä sä sanot, että siellä on sitä seksuaalista ahdistelua ja kruumausta, mutta siellä tavallaan se tavallaan sosiaalinen paine pelataan eri lailla. Eli tavallaan pojat on osittain suojassa siis siltä, että ei tavallaan, vaikka pojilla on myös niinku rankat hierarkiat, joita voidaan julmasti käyttää kiusaukseen ja muihin, niin tytöillä ne on niinku erityisen julmia. Eli tavallaan ne ty no, internetissä kasvavat tytöt joutuu kohtaan niinku eri, ihan eri lailla niinku vaikka ulkonäköpaineita ja tavallaan menestyksen ja tykkäämisen paineita kuin pojat. Jos on totta, sosiaalinen media on niinku just se haitallisempi vaikutus tulee tytöille kuin pojille sen sosiaalisen median käytöstä. Ja se tulee nimenomaan näiden vääristyneiden esimerkkien ja, ja tota, tällaisten ö, niinku mielikuvien kautta, jotka ei millään tavalla perustu tämmöiseen niinku normaaliin elämään. Ö, tästä niinku seurauksena näkyy tänä hetkenä myös kadulla, että tällaiset... Ö, niinku, plastikkakirurgiset toimenpiteet, joilla saadaan näyttämään enemmän joltain Instagram-mallilta, niin kuin on todella paljon lisääntynyt. Hmm. Ja varmaan just niin tyttöjen joukossa. No hmm. Joo. Mutta toi on karu ja tavallaan sitten yhdistettynä siihen tavallaan jatkuvaan paineeseen 24-7 hyväksytty ja tavallaan sosiaalisessa hierarkiassa tätä, vähintäänkin ei kiusattu, mutta mieluiten tota, niin suosittu tyttö, mm. niin ajaa kaikkea anoreksiaa ja tota painonhallintaongelmia ja, ja, muihin tätä, todella epäterveisiin asioihin. Kyllä ja. tavallaan jatkuvaan itse reflektioon sillain, niin negatiivisen kautta. Mutta yhtään lisäämät mitenkään vastakkainasettelu nuorten ja tyttöjen välillä, poikien ja tyttöjen välillä tässä, tämä on vain havainto, jonka mä oon tehnyt. Mä oon vähän tehnyt semmoista löyhää tutkimusta yhtään mahdollista projektia varten, joka liittyy kehonrakennuskulttuuriin ja liittyy steroideihin ja tämmöiseen. steroidien käyttö nuorten keskuudessa on noussut. Ja menee jotain semmoisia löyhiä, nyt mä oon vaan lukenut otsikot mm -hmm. ja abstraktit, nekin ehkä puoleen väliin. Mutta näyttäisi olevan niin, että tämmöiset, mä tiedän, onko tämä on oikea termi, internalisoivat mielenterveysongelmat. Öö, Tällaiset niin sisäänpäin kääntyvät, omakuvaan kääntyvät mielenterveysongelmat on myös poilla noussut. Mm. Ne on siis tyypillisesti okay. enemmän ominaisia nuorille tytöille. Mutta esimerkiksi keho-dysmorfia. Se, että sä näet itse peilistä erilaisena kuin sä oikeasti olet ikään kuin. poilla mm. saattaa liittyä siihen, mun habalian pieni. Mm. Niin tämmöiset on lisääntynyt. Ja taas, en vedä mitään korrelaatiota mihinkään, tämä on vain irrallinen havainto. Mutta äh, kyllä, näyttää siltä, ja näin hait kirjoittaa myös kirjassa, että ihan erilaisella tavalla some vaikuttaa nuorten tyttöjen. Omakuvaan kuvaan ja mielenterveyteen kuin poilla. Niin, yksi tämmöinen täysin niin kuin, ä, ei niinkään somealustojen alustojen niin kuin intentionaalisesti viemä malli, mutta joka vaan tulee sit algoritmisesta optimoinnista, niin on se, että meidän kaikkien maailmankuvat ajautuu johonkin suuntaan sen seurauksena, että ne somellustat yrittää löytää meille sisältöä, jota ne olettaa meidän tykkävän katsoa. Ja jos sä lähdet nyt katsoa jotakin tietynlaista sisältöä niin kuin ihan vaan mielenkiintoista uteliaisuudesta, niin se saattaa ruveta niin kuin syöttää niin paljon lisää sitä samaa, että sä niin siihen suuntaan vain sen niin alkuperäisen niin mielenkiinnon takia. Ja tämän seurauksena näkyy nyt kaikissa länsimaissa niin merkittävä esimerkiksi tyttöjen ja poikien niin maailmankuvien eriytyminen. Mm. joka just perustuu tähän, että kun ajetaan poille just semmoista poille sopivaa tai näennästi poille sopivaa sisältöä tytöille niin kuin tyttöjen sisältöä, niin sitten meillä päädytään niin kuin tällaisiin tilanteisiin, jossa ei enää löydykään niin kuin kykyä keskustella näiden suku, sukupuolten niin kuin välillä. Mm. Että me nähdään niin maailmankuvat olevan niin kaukana, että etes heteroseksuaalinen pariutuminen ei ole enää niin kuin realistisesti mahdollista. Ja tämä on ihan konkreettisesti niin kuin toteutunut nyt tuolla Etelä-Koreassa, jossa ne erot on niin isoja, että niin kuin nuorten tavoitteena ei edes enää ole heteroseksuaalinen parisuhde. Niin kuin parisuhde. Hmm. Joo, ja nämä maailmankuviojen eriytymistä on tapahtunut algoritmisen kiinnostuspohjaisen internetin kautta. Ehkä se voisi tuosta ottaa Mikko pienen tatsin, tuota, että mitä tämä on, tämä mainitsemani käsit. Joo, <coughs> mä perehdyn tähän algoritmin vaikuttamiseen itse asiassa sen jälkeen, kun mä olin piilaaksossa just tämän, niin kuin sosiaalisen median niin kuin alkuvaiheen niin räjähdyksen aikoihin. Mä pääsin onnekkaasti pyörimään. Oli se Chuckin kuva oikea vai? Joo, Deep se oli fake. ihan joo, joo, Mä oikeasti ajattelin, että se on deepfake, että kun sä on et joo. oikein niin kuin, sitä. Joo. joo, ei ollut deepfake. Mä siis niin pyörin Mark Zuckerbergin no. ja kumppaneiden kanssa piilaaksissa. No niin, upotetaan tämä tähän videoversioon, että Todellakin. ne että kuuntelee tätä, niin tulkaa Joo, no siis monet, monet jotka tuntee ja tiesi, että mä olin hengailemassa siellä, niin ne sanoi, että niin ja tämä niin jo tosiaan, että sähän tosiaan pyörit näiden kanssa, että ei siellä niin kuin hirveän moni edes epäile, että se olisi ollut mikään tekoäly kuvaa, koska ihmiset tiesivät, että mä olin pyörinyt näissä piireissä. Mä ajattelin, että sen noin kuulijoita. tai Mark pääsi hengaamaan Mikon kanssa. Mutta jo, siis, joo sanotaan näin, että tällaiset niin kuuluisat yrittäjät on helpommin lähestyttäviä silloin, kun ne ei vielä ole näin niin rikkaita ja kuuluisia, mitä ne nyt on. Että, että mä kävin myös dinnerillä Drew Houstonin kanssa, joka on Dropboxin niin kuin toimari ja tällaisia niin kuuluisia yrittäjiä, ketä Mark Pinkussingan perustan kanssa hengasin ja vaikka ketä niin näitä tunnettuja yrittäjiä. Ja mä edelleen sanon, että ne kaikki oli silloin vähän vähemmän tunnettuja ja vähän helpommin lähestyttäviä, mitä ne tänä päivänä on. Hmm. Ö, mutta tämä niin kuin, keskustelu, mitä mä pääsin käymään niin kuin tällaisten niin kuin alan Moversien, ja näiden, jotka niin, oikeasti teki nämä niin, isommat alustat tässä pelissä, niin, niin sai mut näkemään niin, sen muutoksen, mikä tapahtui. Että kun mä olin siinä ihan keskellä sitä muutosta itse, että kun tuli nämä sosiaaliset sovellukset ja tykkäysnappi ja niin, tähän Facebookiin, niin silloin lähti liikkeelle tämmöinen aalto, jossa kaikki niin, niin, sisältö internetissä niin, kun muuttui algoritmisesti kuratoiduksi. Eli sitä ennen niin se oli joku vaikka MySpace-sivu jossain, jossa niin kun, sä menit katsoa sen sivuun, se oli, niin oli oma verkkosivu käytännössä, mm. ja sitten käytiin aina katsomassa, niin että onko joku päivittänyt jotain sen sivulle. Niin kun tuli tämä niin algoritminen feed, niin sitten sulle valikoitin sellaisia sisältöjä, jotka ehkä sua kiinnostaa, ja se tykkäysnappi toimii niin tällaisena kuraatiomekanismina sille sisällölle. Hmm. Ja tämä ei ollut ainoa trendi, niin mikä tässä tapahtui. Ihan sama trendi tapahtui kaikissa <coughs>, niin digitaalisen sisällön osa-alueissa. Eli me, meillä siirryttiin niinku iTunesin niin yhden dollarin kappaleen tai joku kymmenen dollarin levynostamisesta ostamisesta niin Spotify-tyyppisen niinkun all-in niin tilauksen. Me siirryttiin niin videovuokraamisesta vuokraamisesta niin Netflixiin, me siirryttiin niin kuin Angry Birds-tyyppisestä pelin ostamisesta Supercell, niin free-to-play-maailmaan, jossa niin kuin sua addiktoidaan pelaamaan mahdollisimman pitkään jotain pelejä monet. Paitsi sonnassa. että joka pelasi Gate 3 niin kuin läpi. Ja ei tehnyt sulle mitään. <laughs> näin, näin, mä vaan yhä <laughs> sama. Sori, mutta jatka. Mut, mut, mä, mä, mä näin sen niin kuin Angry Birds-maailman, jossa sä ostit jonkun pelin niin kuin, niin, niin paljon terveellisempänä niin kuin nuorisolle, koska siinä on aina semmoinen alku ja loppu sillä pelikokemuksella, mm. eikä se ole semmoinen niin Mm. että sen tavoitteeksi tulee sut jättää ikuisen koukkuun mm. käytännössä näiden osalta. kaikki nämä trendit tapahtuivat niin aika nopeassa syklissä siinä 2010 jälkeen. Tässä oli niin kuin 2009 tuli tämä tykkäsnappi, se lähti niin kuin siirtymään tähän suuntaan, tuli sosiaaliset pelit niin kuin Facebookin päälle aluksi, sitten ne siirtyi mobiiliin ja nyt kun se oli niin mobiili, niin sitten se mobiili siirtyi nuorisoon, eli 2012-2013 tämä niin kuin älypuhelin penetraatio nuorison keskuudessa niin lähti räjähdysmäisen kasvuun. Ja me nähdään niin kuin nämä isot muutokset sillä tavalla, että esimerkiksi pelijala siirtyi niin kuin pelien ostamisesta free-to-play-maailmaan niin yhdessä vuodessa, joka oli 2011. Alkuvuodesta free-to-playn osuus oli 30 pinnaa, ja loppuvuodesta oli 70 pinnaa kaikista peleistä. Tänä päivänä se on 85. Hmm. Eli 85 prosenttia kaikista peleistä, mitä tuolla pyörii, niin on free to play addiktiopelejä käytännössä. Mä muistan toi ihan kokemuksellisesti sen, että kun tota Facebook ekan kerran tuli ja me kirjauduttiin sinne, minusta oli 08 öö, tai 07. No, tota, öö, silloin se tuntui paljon vahvimmin semmoiselta, mikä on supplement suomeksi, siis niinku lisältä. Mm. Se, se on niinku keino elää paremmin siinä lukiolaistodellisuudessa, mutta kuitenkin siinä samassa vanhassa lukiolaistodellisuudessa, mm. mikä meillä oli ollut. Mm. Siellä sai tietää, että mitä läksyjä, jos me nyt niistä ikinä puhuttiin, hypoteettisesti seuraavana päivänä oli, kuka oli sinkku, kuka ei, missä tapahtui niin kuin oikeassa maailmassa. Ja se ei niin kuin vetänyt puoleensa sellaisena uutena todellisuutena, vaan sinne mentiin ikään kuin saamaan lisätietoa tästä mm, oikeasta todellisuudesta. Kevyesti lisätty todellisuus. Kyllä. Joo. Joo. Joo, ja nyt, nyt sitten tämä kehitys, kun se lähti liikkeelle tuolloin, niin se meni sitten eteenpäin vuosien varrella sillä tavalla, että sitten kun se ensimmäinen aalto oli niin kuin tapahtunut, ja se Facebookin tykkäysnappi oli tullut, niin tuli sitten tämä seuraajasome. Niin siirryttiin tämmöistä kaverisomeesta, joka oli sillä, että tehdään kytkös kahden ihmisen välille, jossa molemmat näkee toistensa sisällöt, niin mentiin siihen, että seurataan jotakin vaikuttajaa. Silloin syntyi tämä influencer-markkina. Eli Instagram tuli... Twitter tuli, se oli moni muita näitä tämmöisiä seuraajia. YouTube-starat, niin, <laughs> niin, Eli käytännössä... Saa, niin kun... saa muuten seurata, eli tähän on että silti tämä arvostamme Isakin kanssa, että jos laitatte sekä fotokastin että neuvottelijan tilaukseen, niin se silti yhä lämmittää mieltä ja algoritmia. Joo. Juuri näin. Joo, siis YouTubessahan äh, vielä on pieni merkitys sillä, että on niitä seuraajia. Äh, Iso mutta... merkitys kannattaa tilata. <laughs> niin, eli kannattaa tosiaan tilata sen takia, <laughs> sillä vielä on jotain vaikutusta. TikTokilla ilmeisesti ei enää niillä seuraajamäärillä on hirveätä vaikutusta niiden videoiden virallisuuteen, eli se on jo siirtynyt puhtaasti mm. algoritmisomeen. Eli käytännössä tämä seurajasome muutti tämän sosiaalisen median dynamiikkaa vähemmän sosiaaliseksi, koska silloin niin kun, sä et enää seurannut sun kavereita. Eli mm. et, se ei ollut enää missään sitä kavereita, vaan se oli paikka, jossa etsitään sisältöjä henkilöiltä, jotka ovat niin viihdyttäviä ja kiinnostavia. Eli julkiksilta ja tällaisilta, jotka niin tuottavat viihdettä sulle niin tasaisin tahtiin. Ja sitten sit se, sitä seuraava aalto, mikä tuli tästä niin seuraajasomesta, tämä algoritmisome, ja se on tämä TikTok-maailma. Ja algoritmisomessa niinku otettiin vielä toiki pois, ja todettiin vaan, että, että ihan sama, ketä sä seuraat, me näytetään sulle sata varmasti addiktoivimmat videot, mitä, mitä vaan ikinä vaan voidaan näyttää kaikesta siitä sisällöstä, mitä meillä on tarjolla tässä koko alustassa. Lyhyt formaatissa Niin. Vielä. Ja me tarjotaan se, semmoisella tahdilla, että joka 15 sekunti saatu uuden videon niin loputtomassa ja niin kuin tällaisessa syötössä. Ne ei tule koskaan loppumaan. Sä voit katsoa sitä ihan niin kauan kuin sä haluat, että sä voit koko elämässä käyttää siihen ja se ei siltikään lopu se, se, niin kuin se mm -hmm. videoiden niin, kuin, niin kuin päättymätön ketju. Ja TikTok lähti nopeeseen nousuun ja lopulta sitten niin kuin kävi niin, että tämä TikTokin nousu pakotti kaikki muut somet mm -hmm. lähtee samaan junaan, koska TikTok oli ihan selvästi niin voittamassa ne niin tämän käytetyn ajan niin kuin mittarilla. Ja se käytetty ajan mittari suoraan kääntyi sitten rahaaksi niin mainostulojen mm -hmm. kautta. Ja silloin ö, lähti niin kuin Instagram, lähti kisaan mukaan niin kuin muuttamalla niiden sisältöä enemmän algoritmiseksi. No nyt tämä uusi threads, joka tuli metalta, niin se perustuu puhtaasti For You-algoritmiin käytännössä. Siellä on olemassa se optio, ja seuraajien seura viidin kanssa, mutta tuskin sitä kauhean monet käyttää niin kuin käytännössä. Ja sitten tota, YouTube on nyt joku 80 prosenttisesti siinä niin kuin algoritmisuositusmekanismissa. Eli siinä on vielä se pieni vaikutus sillä seuraamisella, ja kyllähän se algoritmisesti suosittelee sinulle tietenkin kanavia enemmän, mitkä on, mitkä on seurattu. Mutta sitten nyt, nyt myöskin niin kuin, niin kuin no X, Siirtyi Elonin oston jälkeen puhtaasti for you algoritmiin ja se on itse asiassa onnistunut tekemään sit vähän addiktiivisemman sit viidestä Tosin niin se on niin täynnä saastaa se paikka, että mä en oikein mm. tiedä, että sä addiktoidut niin johonkin aika kummallisiin asioihin. Tappeluihin niin se... ja väkivaltaan por... Por... Joo, siihen kanssa. Joo. Ja joo. Joo, mulle on... tulee aina niin joku parikymmentä tuhatta impressiota, kun mä mainitsen vain niin Suomen korkeat verot. mä mietin, <laughs> Kaikki että... jotain meidän omasta For You pagesta. <laughs> mä, mä, en tiedä, että onko tämä Elonin Eloni henkilökohtaisesti mieltymysten mukainen, mutta se on niin vähän niin kuin sä addiktoitut johonkin tämmöiseen B-leffaan, jossa tapahtui tapahtuu yllättäviä käänteitä koko ajan. Joo, mutta kuinka paljon, siis äh, TikTokki oli al alkuperin äh, musikalluja ne tavallaan lähti tämmöiselle niin kuin tanssivideolle ja sen tavallaan soundtrackin hyödyntämisellä. Niin kuinka paljon sä näet, tai te näette, että sillä A, musiikilla ja B sillä pystyvideoformaatilla ja lyhyydellä on niin kuin, vaikutusta? Onko noin ne kolme hmm. tärkeintä niin lähdettä sitten tavallaan sille formaatille? Olla. No siis se lyhyt videoformaatin paras puoli oli, oli se, että, että niin, äh, pystyttiin hyvin nopeassa aikajänteessä opettamaan algoritmille valtava määrä asioita sen käy käyttäjän niin omasta käytöksestä. Hmm. Koska kun ne on tosi lyhyitä, niin sä pystyt niin kuin, käymään läpi niin kuin muutamassa tunnissa niin kuin, satoja videoita, ja sä pystyt sen perusteella rakentamaan algoritmille hyvää ennustettavuutta sun omaan käyttäytymiseen. Ja ton, ton seurauksena niin se on niin kuin siirtynyt tämä malli. Ja tietenkin kun puhutaan tällaisesta nopeasyklisyydestä, niin ihmisten aivot alkaa adaptoitua sen nopeasyklisyyteen sillä, että et meillä on semmoinen kultakalan huomiokyky, mm. niinku, että tämä meidän kärsivällisyys niinku, vähenee ja meidän kyky keskittyä heikkenee. Mm. Mutta se on kuitenkin tarpeeksi hyvä se keskittymiskyky mm. ollakseen tuollaisilla alustoilla, että se keskittymiskyky ehkä niinku surkastuu just sellaiselle tasolle. Jota... Niin, mutta se pointti onkin siinä, että sinulle täytyy koko ajan syöttää uusia, niin näin, että sä pysyt koukussa siinä, koska jos sinulle jos tulee liian pitkää tylsää kamaa, niin sitten voit laittaa mm. sen kiinni ja ne tekee jotain muuta. Entäs tuo musiikki? tavallaan mä joskus katon instagram feedia ilman ääntä, mutta tavallaan siis varmaan aluksi oli merkitystä, että se oli niitä musiikkitanssihaasteita ja tavallaan tämä haaste, haastepuolihan siinä on ollut ja tavallaan joku yhdistävä genre, oliko se nyt sitten tätä musiikki tai joku muu teema, niin on varmaan siellä yhä pohjalla. No siitä maailmasta se lähti tosiaan, mutta niin kun mä näkisin se niin, että, että joo, siis musiikin jakelussahan TikTokia edelleen käytetään. Eli TikTokhan tekee itse asiassa näiden labeleiden kanssa sopimuksen. Ne on rakentanut semmoisen verkoston vaikutteista, jossa ne vaikuttajat lupaa promoilla niin kuin TikTokin pyytämiä asioita sitä vastaan, että ne saa algoritmista boostia omille videoilleen. Mm. Ja kun ne on tämmöinen vaikuttajaverkosto, joka on rakennettu sinne taakse, ne pystyy nostamaan periaatteessa minkä tahansa kappale lista ykköseksi. Ihan vaan puhtaasti vaan syöttämällä algoritmisti semmoista TikTok-videoa jengille, jossa se kappale on mukana. Ja varmaan minkä tahansa teeman ykköseksi mennään nyt ehkä tänne niin kuin, tota, poliittiselle puolelle, eli, eli tavallaan yhden teorian mukaan tämä on vaan niin kuin, idän kulttuurisotaa tuhotakseen tota, Saiopilla tota, länsimaat. Eli tavallaan tämä on osa kampanjaa, jossa tuodaan mahdollisimman tuhoisaa, itse tuhoisaa tätä ja tavallaan pilataan meidät. No se on aika helppo johtopäätös, koska TikTokin sisällöt on kielletty Kiinassa ja siltikin TikTokin sisällöt kuratoidaan Kiinassa. Eli ää, aika erikoinen yhtälö, että, että niin kun kiinalaiset niin sensurit, niin käy sitä sisältöä muokkailemassa samaan aikaan, kun omalle kansalle niitä ei ollenkaan näytetä. Ja sitten kun sit on tehty paikallinen versio, jonka sisältö on hyvin selkeästi terveellisempää kuin mitä lännessä on näytetty, niin on aika vaikea olla <lain> niin kuin väittää, että siinä ei olisi intentionaalisuutta mukana. Ja tämä tekee sitten nimenomaan hankalan, hankala reguloida, koska silloin kun Trump ekaa kerta yritti bannata TikTokin Jenkeissä vuonna 2020, ja kun joku pensy, pensylveenialainen tuomari torjui ne kaksi executive orderia, mä en tiedä mitä ne on mm -hmm. suomeksi, niin Montana, yhtenä osavaltiona päätti, että jos ei liittovaltio hoideta, jos ei presidentti hoideta tätä, mm. niin me hoidetaan itse tämä, me bännätään tämä itse. Ja he viittasivat myös siihen, että tämä että tota, TikTok kehottaa nuoria tekemään kaikenlaisia hulluja haasteita, jolloin on vaikutuksia. Mennään kamppaa joku random ihminen kadulla, mm. saattaa löydä päähänsä ja vahingoittaa mm. ja mitä kaikkea muuta siinä pöytäkirjassa lukikaa jotain, mm. levittää ulostetta lapsien mm. päälle, tämä Syö hullua. Ja Just tällaista. joo, tämä Tide Pod Challenge kaikki. Mutta tota, mut oike, oikeus, tai siis tuomioistuimen yksi argumentti, se on minusta kolme kohtaa, mutta yksi argumentti oli nimenomaan se, että, että, että voi olla, että tämä on, Nämä kaikki on esimerkkejä ilmaisusta, josta te ette pidä, jota me pidetään haitallisina, mutta ne on no, kuitenkin esimerkkejä ilmaisusta, joka on USAssa perustuslaillisesti turvattua. Et sä et voi viitata kansalaiskeskusteluun valikoivasti sanomalla, että tästä me tykätään, tästä me ei tykätä, eli sulla on muita kriteereitä. Se ei ole riittävä kriteeri, että sä et tykkää siitä, vaikka siinä olisi tämä informaation Se on sitten erillinen kansalliseen turvallisuuteen liittyvä argumentti, jonka liittovaltio voi tehdä, jos haluaa tehdä lain, joka kieltäisi TikTokin. Se on sitten eri keskustelu. Mutta joka on et, nyt tullut Bidenin myötä. Kyllä, mutta on hankalaa just takia, että tämä on ilmaisua, mm. joka on meillä näissä Mut, mutta, mutta, mutta tässä on myöskin Puoli olemassa, että tästä on käyty paljon debattia niin kuin jenkeissä, että onko algoritmiset fiidit niin käytännössä kuraatontipäätöksiä näiltä, näiltä niin media-alustoilta, koska, koska niin mediahan niin kuitenkin on regulaation alla sen vuoksi, koska he itse valitsevat, minkälaisia uutisia he Joo. näyttää. Niin miksi nämä sosiaalisen median alustat pääsee niin kuin koira verään jos mm -hmm. ne käytännössä algoritmisesti päättää, mitä sä näet. Title 49, Section 230, Communications Decency Act, muun 97, se on se yksi kohta siinä, joka määrittää sen, että, että tämmöisen kolmannen alusta, mm -hmm. niitä ei voi kohdella sisällön julkaisijana, vaan ne on sisällön välittäjiä. Mm -hmm. Ja tämä on just se laki, mitä muista, Euroopassa on nyt tehty tähän muutos. Me on muistoksi GDPR, tai DSA myötä, on tullut muutos tähän, että sä voit haastaa, tai komissio voi pyytää esimerkiksi TikTokia, niin kuin ne on nyt tehnyt, että onko, meillä on GDPR, onko TikTok lähettänyt dataa Kiinaan, mitä ne ei saisi tehdä. Minusta nyt Irlannissa on tulossa nyt tänä kesänä joku selonteko tästä, ne julkaisee tietonsa siitä, että onko he väärinkäyttänyt tätä. Mutta siellä nyt me saadaan, me siis Euro Euroopan unioni saa haastaa oikeuteen näitä, tota, ähm, näitä alustoja, jos me koetaan, että tekee jotain lainvastasta. Joo, mutta tuo algoritmi on mielenkiintoinen. Mä kuuntelin tuossa siis... Kun Anteeksi, ilmaisuun me... liittyvä lain vastaista. niin, niin. Ylä-Anttila, Ylän toimari, tätä, käytännössä haastatteli itseään myötämielisen tuota, Ylen toimittajan kanssa. Ja tätä, siellä oli muista hauska kulma, että, tätä, että me kokeiltiin tätä, tällä, kun Ylekin alkaa on ruvennut keräämään dataa siis käyttäjistä vaatimalla logausta ainakin joissain alustoilla, niin... Tätä, niin sanoi, että me kokeiltiin, Netflixillä oli niin ilmanen algoritmi, niin me kokeiltiin sitä, niin se rupesi tarjoamaan ihan liikaa viihdettä, että meillä on tämmöinen parempi algoritmi, mikä antaa sivistystä suomalaisille, niin tuli vähän semmoinen, että no voisiko toi julkaista ja tavallaan, että aika harvoin käyn ylellä, mutta ehkä haluaisin tietää, että mitä se teidän niin kansan sivistys niin käytännössä tapahtuu, on onko se mahdollisesti poliittisesti ohjeltua, niin aina, aina tapahtuu tämmöinen, niin kuin, jokuhan sen niin kuin, määrittää, että miten sivistetään kansaa tai tuhotaan kansaa ja Äh, mutta ton, vo, voitte tuohon kelaa vastata, mutta sitten toinen on, että me itse itseämme niin mukaudutaan siihen algoritmiin. Tää, tästähän me Mikko juteltiin tuosta aikaisemmissa jaksossa, että minäkin tämän jakson myötä osittain, niin itse, en itse sensuroi itseäni, mutta minä itse ohjaan sen niin algoritmin myönteiseen tätä keskustelukulmaa. Mm. Eli noin, no kaksi kelaa, eli joku muu päättää sen suolesta, mitä näytetään, ja sä itse sisällön tuottajana päätät. Mukautua. Ja Vennin diagramissa nämä ei ole varmaan kaksi erillistä palloa, koska ne on jollain tavalla varmaan mukautunut toisiinsa. Sulla on varmaan jonkun näköinen intressi kuitenkin luoda yleisöä, hmm. vaikka tota, me puhutaan meidän skenessä, me puhutaan termistä audience capture. Tämä mm. ehkä jollain tavalla liittyy tähän, Joo, mutta kyllä. siinä se ulkopuolinen taho ei ole mikään alusta, vaan se on se yleisö, Joo. joka antaa sulle sitä validaatiota tai rahallista korvausta tai mitä muutakaan sä haluat. Mm. Tota, sieltä sun klikkejä ja volyymiä. Kyllä. <laughs> <laughs> eli, eli, sitten päästään ihan siihen raakaan vääntöön. Eli jos sä haluat klikkejä ja volyymiä, tavallaan mainetta ja exposeria, niin sitten tota, rupeat sen algoritmin sääntöjen mukaan. Ja tuo olikin hyvä nosto toi, että me ajatellaan niin, että ne käyttäjät noissa somealustoissa on ne, jotka on niinku addiktoitunut siihen algoritmin tuottamaan sisältöön, mutta se sama algoritmi itse asiassa myös addiktoi ne sisällön tuottajat tuottamaan enemmän. <laughs> <laughs> siis käytännössä mitä tapahtuu, niin, niin on se, että jotta sä pysyt siellä algoritmin niin suosiossa tai että <coughs> sun sisällöt näkyy, niin esimerkiksi TikTokissakin sun pitää koko ajan tuottaa uutta sisältöä, joka osuu siihen algoritmiin. Jos sä jätät sinne taukoa väliin, niin se heti heikentää sun niin kuin ranking ja näkyvyyttä siinä kokonaisuudessa. Ja tämä on johtanut tilanteeseen, jossa meillä on niin kuin miljoonia ö, sisällöntuottajia maailmassa, joilla on mielenterveysongelmia sen takia, että ne on jäänyt mm -hmm. tällaisen niin sisällöntuotantokoukkuun, josta ne ei pääse irti niin tämän ansiosta. Ja tämä on myös yksi ongelma, josta ei ehkä niin paljon puhuta, koska mä ajatellaan niin, että ne varsinaiset uhrit olisikin niitä kuluttajia eikä niinku niinkään niitä sisällön tuottaja. mutta kyllä sisällöntuotteessakin tuotteessakin tapahtuu niinku hyvin negatiivisia kehityksiä tämän algoritmin Mutta jos otetaan nämä isäkin Venn-diagrammit, yritetään yhdistää, että se on se ratkaisu, mitä enkes vähän tehdään, eli tämän lain myötä sanotaan, että otetaan kiinalaisilta pois ne algoritmit ja siirretään puhtaaseen amerikkalaisomistukseen, jossa sitten voidaan tota, mahdollisesti määrittää, että mitkä on hyväksytty tota, algoritmihommat, ja sitten vaikka otetaan sieltä Jonathan Haidin tota, niin antifragilisuuslaatikosta sitten pois ne niinku roinat ja tota, pimeät kuplat ja addiktiokanin hmm. Olisiko tämä yksi ratkaisu? Voi olla. TikTok teki siis vastauksen. Tähän on, tätä on ehdotettu. Hmm. Tähän on se, nythän Biden on sanonut, että teidän pitää myydä tai sitten teidät kielletään. Ja se myymis, skenaariohan johtaisi todennäköisesti siihen, että se olisi joku jenkkifirma. Se mikä saa olla siis... tai joku muu sopivan tylsä. Niin, joo kyllä. Tai siis tavallaan saa olla mikä tahansa muu maa kuin Iran, Kiina, Venäjä, Venezuela, Pohjois-Korea, joka saa ostaa sen, tota, sen firman tai sieltä tuleva taho, mutta todennäköisesti se olisi jenkki, joka ostaisi sen, jos tämmöinen tapahtuisi. TikTok vastasi mun mielestä itse siihen, että, että no toki he pitää sitä ihan väärän lähtökohtaisesti, no meillä on siinä intressejä pitäisi pystyssä, mutta argumentit oli, että, ähm, liittyen tähän mm. oli, että tota, tämä suosittelualgoritmi on niin tärkeätä ja salaista äh, tietoa siis meidän liiketoiminnan kannalta, että me ei, se ei olisi laillisesti, teknisesti eikä poliittisesti mahdollista, varsinkaan tässä aikaikkunassa, jonka antanut meille ja sitten mielestäni kommunisten puolue on myös että me ei suostuta tähän. Mm. Nehän teki lain siis kiinnossa tota vastaan, että ne sanoivat, että niin kuin TikTokin katsontadataa, eli se data, mikä niillä on siitä, että mitä ihmiset näkee, plus sitä algoritmia, mikä se on, niin ei saa viedä maasta pois. Mm -hmm. Ja e, tähän on päiväselvä nehän suojelee myös omia persuksia siinä, että, että niin kuin, jos tämä data meni ulos, niin pystyttäisiin tutkimaan, että mm -hmm. mitä täällä on kaikkea tehty. Mm -hmm. ja, ja mä en usko, että Kiina haluaa, että sitä käydään niinku tutkimassa. Eli jos joku sen ostaa, <coughs> niin se jonkun pitää käytännössä kouluttaa se algoritmi nollista uusiksi. Mm -hmm. ja sen käytännössä se algoritmin osuus on arvioitu olevan se koko TikTokin arvosta noin 80 prosenttia. Mm. Että se firman arvo ei välttämättä ole edes kauhean korkea niin kuin verrattuna siihen, mitä se on se algoritmin kanssa, niin ilman sitä. Mm. Ja on täysin mahdollista, että jos joku sen ostaa, niin se niin kuin romahtaa se niinku suoraan sen seurauksena. Mutta siellä on sitä poliittista tätä suolaa aika paljon, että tätä, jäi vain mieleen jossain oli, että verrattuna vaikka Instagramiin, niin tämmöistä Israel äh, Hamas-meemitystä tytöille on niin kuin, tyyliin kymmenen kertaa enemmän kuin no. tota, ää... Instagramissa, että tavallaan yritetään niin kuin ihan, ihan niin kuin taktisesti saada tota, tytöt tota, pilalle, tai ainakin radikalisoitua niinku tiettyyn Kiinan kannalta hyödylliseen toata, poliittiseen kulmaan, ja tavallaan tämmöisiä tietysti ei haluta, toata, tai sitten joku uiguurien asema tietysti on ihan no-brainer, että se blokataan sieltä pois. Että. Kyllä, mutta taas yhdysvaltalainen oikeustuomioistuin toteisi tähän argumenttiin, että tämä ei oleko, että mm. me ei voida vaan viestin ö, perusteella alkaa kieltämään tai rajoittamaan se on tar... perustuslain vastainen argumentti, jos viitataan johonkin tiettyyn viestiin, että hei, täällä on kommunismia tai jotain. Niin, sitä... tai sitten tämä alusta poikkeus jenkeistäkin poistetaan, eli tätä, mikä niin kuin Euroopassa ikinä oikein ei ollutkaan tätä alusta suojaa mm. No siis käytännössä niin kuin jenkit ei edes kauhean helposti pysty tuon niin kuin addiktio- tai tuota, nuorisohaittojen kulmasta sitä niin kuin edes bännäämään, koska niin kuin ne joutuisi samalla bännäämään niin käytännössä Instagramia ja YouTubeen Kyllä. myös. Ö, mutta mutta niin ne pystyy tämän kansallisen turvallisuuden näkökulman Kyllä. nostamaan, koska siinä on ihan päivänselvä argumentti siitä, on että totta. sulla on vihollisvaltio käytännössä niiden näkökulmasta, joka manipuloista algoritmia. Siitä on ihan tarpeeksi evidenssiä kaikille, että näin on käynyt, jolloin niin kun, sillä on samaan aikaan mahdollisuus vakoilla kaikkea, mitä Jenkes tapahtuu, mm, ja jo. vaikuttaa kaikkeen keskusteluun, mitä Jenkes tapahtuu. Kyllä, mm. se on totta. Ja siis, nyt kun liittovaltio joutuu tekemään ne argumentit uudestaan, päivitetyt versiot niistä vuoden 2020 argumenteista, joita silloin Trumpin aikana tehtiin, niin voi hyvin olla, että he paljastaa jotain uutta. Heillä on ehkä vähän ollut myös sellainen ajatus siinä, että ei haluta paljastaa ihan kaikkea sitä, mm -hmm. mitä Kiina tällä pystyy tekemään. Ja ehkä vuonna 2020 ei ihan vielä tiedettykään kaikkea, että miten mm -hmm. tämä on vaikuttanut. Mm -hmm. Mutta mut, joo, Mäkänen siis alkaisi, mä katsoin semmoista Legal Eagle-videoa, joka tosi hyvä kanava itse asiassa, tekee hyvää tämmöistä niin kansantäystä, mutta kuitenkin mun mielestä aika hyvää, vaikka on no, lakimies, niin ä, arviointia tämmöisistä niin kuin lakikysymyksistä etenkin liittyen Jenkkeihin. Ja hän sanoi myös, että I would bet against the US government when arguing about national security. Eli kansallisturvallisuus, kansallinen turvallisuus on liittovaltiolle niin vahva ö, argumentti tuolla tasolla, että en lähtisi väittää sitä vastaan. Mutta tota, Toi? Jatka vaan niin, eh, jos, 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 jos nyt ajatellaan sillä, että, että mitä jos nyt Venäjä tekisi vaikka tämmöisen niin propaganda-tv-kanavan, jonka tehtävänä on aivopestä tuota jonkun, jonkun maan asukkaat johonkin niin kuin tietylle kannalle, mm. niin kyllähän se nyt aika helposti bännetään silloin, kun se on sotatilassa jonkun tällaisen toimijan kanssa. Eli käytännössä mm. ihan samoilla argumenteilla voidaan bännätä tämmöinen niin lainausmerkissä sosiaalinen media. Mähän siis kutsun TikTokia ja sellaisia someja, jotka käyttää algoritmisia fiidejä ja pääasiallisena jakelukanavana epäsosiaaliseksi mediaksi, koska sehän vähentää sosiaalista kanssakäymistä eikä lisää sitä. Mm. Se siirtää sun aikaa ja huomiota pois sosiaalista kanssakäymisestä viihteen kuluttamiseen. Ja, ja, ja kun katsotaan näitä, esimerkiksi Gallupin tutkimus viime syksyltä USA-laisten teinien niin kun ajankäytöstä, jossa 4,8 tuntia päivässä keskimäärin niin teinit käyttää tämmöisessä sosiaalisen median parissa, josta 4,3 tuntia menee TikTokin, YouTubeen ja Instagramin parissa. Mm. <coughs> niin, jos toi aika nyt menee käytännössä pääasiassa lyhyitä videoita katsomalla, niin kyllä siinä niin kuin aika monta sataa lyhyt videoita per päivä per naama tippuu tuonne teineihin. Ja sitten me ruvetaan miettimään, että mitä sillä sitten tippuu sinne. Mm. Että tuleeko sillä jotain opettavia asioita, vai tuleeko sillä asioita, jotka distraktoi pois oppimisesta tai jostain kehittymisestä. Annetaanko sillä järkeviä kuvaa niin kuin siitä, että mikä olisi terve ja hyvä elämä, vai tuleeko sieltä jotain kuvia siitä, että mikä sun pitäisi olla. Mm. Ja nyt jos me yhdistetään nämä asiat, että sulla on niin kuin näin iso osa niin kuin ihmisten ja ajasta otettu, varastettu niin tuohon käyttöön, niin sen pitäisi mennä kyllä hyvin positiivisen tarkoituksen, tai jos se menee niin sitten meidän täytyy olla tosi <coughs> tarkkoja siitä, että halutaanko me oikeasti tämän tapahtuvan näin. Mutta mitä mieltä siitä argumentista, jota ihmiset esittää tähän, että tämä bänni on helppo tapa jollain tavalla ratkaista tämä, tai yrittää korjata tämä ongelma, mutta se ei vastaa siihen varsinaiseen kysymykseen, joka on tämmöisen niin kuin kattavan ähm, liittovaltiotason datayksityisyyslain Puute. Jokaisella osavaltiolla on kai joku oma tämmöinen data privacy, oma gdpr hähmäinen tota, viritelmä, jotka poikkeaa toisistaan, mutta ei ole mitään jenkkejä kattavaa sellaista, mikä myös johtaa siihen, että vaikka TikTok bännättäisi, niin mikään ei sinänsä estä ByteDanceä ostamasta sitä dataa markkinoilta kolmallisilta tota, osapuolilta, jotka myy sitä dataa bisneksenä. Et jos se haluaisi käyttää sitä dataa, mitä somet kerää, mitä muut somet kerää, Instagram, Facebook, kaikki nämä amerikkalaisperustajat, he vois periaatteessa ostaa sen. No tänä päivänä, kun kaikki on lukinut kaikki rajapintansa ja käytännössä estänyt skreippaamisen tämän niin tekoälyn opetuksen mm -hmm. seurauksena, eli kun ollaan huomattu, että OpenAI ja kaikki muut on kerännyt koko internetin kaiken datan ja tehnyt sitä mallin, mm. niin ei ole enää kovin montaa firmaa, jolla olisi avoimesti netissä niin kuin näkyvissä mm. asioita, jolla on jotain arvoa data mielessä. Niin Redditit ja muut, ne on kaikki nyt niin lukon ja sitten se data myydään näille toimijoille erikseen niin diilillä mm. tämän osalta. Niin mä en näe, että tämmöinen niin kuin laajamittainen datankeruoperaatio on realistisesti niin lähellekään niin mahdollista kuin mitä tuolla suoralla sovellussuhteella. Että kyllä, tuo on niin kuin paljon, hmm. paljon tehokkaampi ja niin parempi tapa kerätä dataa kuin se, että yrität saada jollakin muilla tavoilla se sama. Hmm. Toi on muuten siis toi, mä en tiedä ymmärtääkö ihmiset mediassa niin kuin tavallaan siirtymän tästä intressipohjaiseen internettiin niin kuin tästä julistuspohjaisesta mediasta ja tavallaan vielä vuosi sitten ihmiset tosi paljon niin kuin jotenkin käytteli linkkien kautta, että kun mä täällä tuota Hesarissa jaan nyt tämän mun mainion artikkelin linkin, niin sitten tänne tulee hirveästi trafiikkia. Niin tavallaan nämä, niin kuin linkkisiltojen kuolemakin on niin kuin tavallaan jäänyt jotenkin tavallaan siltä, niin kuin perinteiseltä julistavalta medialta huomaamatta. ja Sitten tavallaan ne ei tajua kuinka heikkoja ne on niin kuin alustoina tuommoiset perinteiset median, niin vaikka joku yleki, joka saa siis 595 miljoonaa euroa niin rahaa, mikä on järkyttävä määrä, niin on kuitenkin yksi pikkupahainen portaali, joka tavallaan ei ole kovin suosittu, niin kuin, vaikka se Mikko siellä oletkin käynyt useamman kerran, niin kovin suosittu tavallaan niin nuorempien sukupolvien niin mm. keskuudessa. Ää, niin, niin tavallaan nämä menee tämmöisiksi saarekkeiksi, ja tavallaan sun pitää tota, jonkinlaisella käyntikortilla, ehkä se nykyajan linkki on se... 20 sekunnin tekstitetty lyhyt video. Niin tähänkin jaksoon mä tuun tekemään semmoisia käyntikortteja, joilla ne niin kuin korvaa sen linkin, koska sä et enää voi niin kuin linkillä hypätä yhtään mihinkään. Mutta tota, äh, tavallaan tämä niin tämmöinen hähmäinen, kiinnostuspohjainen internetti, jossa ei enää niin kuin luoda siltoja, vaan niin kaikille vaan heitetään jotain kontsaa ja leijuu sun silmiin, niin tota, siitä tekoäly tulee muuttaa tänne. Mun mielestä tämä mun teesi. Miten? Eli kun vaikka nyt chat GPT 4O käyttää multimoraalisuutta, niin se alkaa olla mahdollisesti jo niin koukuttavaa, että se voi tätä luoda siihen tota erittäin niin kuin viehättävän tota, avatarin, joka keskustelee täsmälleen sun kuratoidun kuplan kautta tota niin koukuttavasti. Eli päästään tähän, että voidaan itse asiassa mennä näihin Jonathan Haidin ratkaisuun jatkaan, niin että ennen oli parempi ja karaistaa nuoria puistossa leikkimällä ja poistetaan niiltä kännykät, kunnes on 16 ja tota pistetään lukittuun kaappeihin ja laitetaan niin kuin vahvistettu pankki niin mun äh, ei vaan äh, optimistinen tota, äh, näkemys on, että se tekoäly tekoälyinterfeissi tulee olemaan niin paljon addiktoivampi kuin tämä lyhyt video, että se pelastaa nuorison ja myös minut ja sinut ja sinut. Hmm. No se vaatii sitä, että, että meillä niin kun... no ensinnäkin ihmisen, ihmisen tota mieli on sellainen, että me hakeudutaan niin viihteeseen ja ajan niin haaskaamiseen aika helposti, niin kun gravitoidutaan sellaisiin sisältöjä, jotka on niin kuin hassun hauskaa tai jollakin tavalla muuta viihteellisiä tai jollakin tavalla mieltä kutkuttavia. Jos me pystyisimme ohjaamaan se tällaisen, tällaisen niin kuin avatarien kautta niin kuin sellaisen opetukselliseen ja hyödylliseen ja auttavaan suuntaan, niin se olisi tosi positiivista. Mä en ole vielä niin kuin ihan varma siitä, että tuleeko ne kaikista parhaat ja suosituimmat avatarit olemaan tällaisia, vai tuleeko ne olemaan sitä, mikä tällä hetkellä myy parhaiten. Elikkä, mm. ö, esimerkiksi niin AI-friend-puolella kaikista isoin markkina on tällä hetkellä niin kuin tällainen keskusteluporno. Eli mm. ö, nämä mm. mallien niin kuin pääasiallinen pointti on poistaa nämä nykyisten mallien esteet puhua seksuaalisista asioista chatissa, jonka jälkeen on saanut kaupallistettua sitten tämän, niin kuin tämän ö, tällaisen niin AI-tyttöystävän tai muun niin kuin tämmöisiä mm. tarkoituksia. Se on nyt, nyt, se eniten myyvä ja eniten rahaa tekevä malli. Kyllä. Mun Black -pill ja mun White -pill, eli mun kyyninen ja optimistinen näkemys on vähän samanlainen kanssa, että se pahin on semmoinen maailma, missä me eristäydytään entisestään ja kaikki meidän vuorovaikutus tapahtuu jonkunnäköisen äh, tota, A large language modelin parissa ja tota, me eristäydytään toisista ihmistä yksinkertaisesti ja koukuttaudutaan vielä enemmän. Se white bill, jonka mä kuulin jossain, niin se optimistinen näkemys, toivottavasti ainakin jotkut ihmistä alkaisi käyttää tekoälyä täväl, tällä tavalla. Ja se on sellainen, että siitä voi tulla semmoinen, riippuen käyttöliittymästä totta kai, mutta um, esimerkiksi sosiaaliset tilanteet monille ihmisille, jotka ei ole kauhean tottuneita niihin, äh, saattaa olla tosi vaikeita, Eikä niitä voi kuivahartella niin herkällä. Jos se nuorena. niin, just näin. Ja jos se oikeasti jo on nuorena, niin niiden oppiminen myöhemmin saattaa olla vaikeampaa. Mm. Etikin ihmisten kanssa, jotka on jo oppinut ne hienovaraiset tavat olla ja elää ja tuntea ja, ja ilmasta. Mutta jos sä joudut ottaa vähän takapakkia, jos sä joudut harjoitella niitä vartavasten, niin miksi ei käyttää jotain näkymätöntä, vaan sulle näkyvää ja kuuluvaa ja tuntuvaa tekoälyä? partnerina, sparraajana tämmöisissä tilanteessa, augmentoimaan sitä sun oikean elämän kokemusta ja niitä taitoja. Tämä on se unelma, mihin mä toivon, että tekoäly voisi mennä. Mitä jos se johtaa sitten siihen, että, että niin kun joku sanoo sulle jotakin, niin sitten niin tota, sen sanon jälkeen, odota hetki, ja sitten sulla niinku Assari, kertoo, että mitä sun pitää sanoa takaisin, että homma rokkaa. En mä tiedä, niin, nää, on Ihan, on ihan legitiimi ehkä apupyörä. Se, voi voisi olla ehkä jälkikäteen, tai ehkä, se, ehkä se vuorovaikutus tapahtuisi mutta tämä on siis niinku selkeä... Terminaattorilla sitten vaan niinku kuin reaaliaissa. Paremmat läpät miettii siellä, kun se selittää sitä, että nyt kannattaa kysyä näin. Se olisi vaikka analysoin, teidän niinku läpättää se, ja kertoisin tästä seuraavaa. nuorena nuorena yrittäjänä silloin 2000-luvun alussa, on jo kauan aika, niin mm -hmm. oli, oli, tämmöinen usa mentor, Bill Paulin, niin saatat ehkä tietääkin hänet, jos nulta vuosilta, mutta niin kuin hän, hänen kanssaan minä niin opettelin tekemään bisnestä jenkeissä ja me mentiin niin tapaamisiin sinne, niin hän toimi tämmöisenä kulttuurisena tulkkina. Eli me otettiin aina ennen tapaamista preppi, jos me käytiin läpi, että minkälaisella tavalla niin ihmiset reagoivat jenkeissä ja tässä tilanteessa muuta. Sitten me vedettiin se tapaaminen. Me oltiin sovittu se tapaan niin niin tapa niin kuin viesti, että nyt lähti väärään suuntaan. Eli millä saattoi tuota rapsuttaa korvaa tai koputella pöytä. Tehän jotain semmoista, joka niinku muut ei huomannut, mutta mä tiesin, että nyt tää lähti huono suuntaan, mä annan Ville puheenvuoroja ja sitten se otti sitä palloa mä pystyn hmm. niin korjaamaan tilannetta. Ja sitten sen jälkeen, niin aina tapaamisen jälkeen, niin sitten istuttiin alas ja käytiin läpi, että mikä tässä meni hyvin ja mikä meni huonosti. Ja mä, mä opin valtavan nopeasti sen niin kuin kulttuurillisen siltauksen niin kuin sen, siihen niin kuin ympäristön ympäristöön, hmm. tämmöistä suomalaisesta kulttuurista. Mä mietin, että ton tyyppinen AI-assarihan voisi olla erittäinkin hyödyllinen, niin kuin just esimerkiksi kulttuurivälistä erojen niin siltamisen muuta, koska ton voisi tehdä aika tehokkaasti tekoälyllä mun mielestä. Joo, kyllä. Joo. Hienoa, otetaan tähän vielä loppuun tämä Jonathan Haidin kirjan niin kun, äh, suosituksia. Äh, niistä mä ehkä nyt se kuulosti se, että alle 16 vuotiailta kännykät pois ja niin pankkitunnuksilla saat käyttöön Niin kuulosti, että toi peli menetettiin jo. Mutta se hmm. tavallaan se siirretys, että potkaskaa lapsenne tota, leikkimään oikean maailmaa ja ottamaan kolhuja niin kuin mekin ennen, niin se kuulosti järkevältä. Mun mielestä se Kännyken kielto koulupäivän aikana on tosi hyvä idea. Mm. Niin ei oteta kokonaista pois, mutta laitetaan just silloin, kun olet niin oppimistilanteessa ja sosiaalisessa tilanteessa muiden la nuorten ja lasten kanssa, jossa se välitunnit leikit heidän kanssaan ja olet tunnilla keskittynyt ilman niitä distraktioita siihen tuntiin, niin sun oppimistulokset menee takaisin hyviksi, jotta on nyt tällä hetkellä merkittävästi heikentynyt kaikissa koulussa just tämän kännykkädistraktion takia. Ja sitten saman aikaan niin sosiaaliset kyvyt pääsee kehittämään sen koulupäivän aikana siellä niin kuin leikkiessä ää, ja tapellessa. Niin kuin, mutta ihan mutta pointti on se, että kun käytetään aikaa muiden nuorten kanssa, niin siinä syntyy ää, tällaisia hyvin hyödyllisiä inhimillisiä kykyjä. Ja sitten sen jälkeen, kun lähdet himaan, niin jos sä haluat vettää koko loppuilla TikTokin selatessa, niin fine, mutta ainakin sulla tuli se koulupäivän ajan verran niin breikkiä siitä asiasta. Hmm. Niin, se on kiinnostava kysymys, mä olen samaa mieltä tuosta, että tuo olisi varmasti ihan hyvä. Kysymys on varmaan se, että miten tuo saadaan aikaan. Saadaanko tuo aikaan jollain lainsäädännöllä tai tämmöisellä, niin kuin HITE suosittelee, kollektiivisella toiminnalla, mm. että saadaan yhteisesti mm. sovittua. Mä oon jo puhumassa niin kuin tällaisten suurten kaupunkien sivistysjohtajien kanssa tästä aiheesta ja tällaisia hankkeita on, on jo käynnistymässä. Mm. Kyllähän niin kaikissa eliittikoulussa ollaan jo siirrytty tuohon suuntaan. Mm. Eli ne koulut, jotka haluavat parhaat tulokset, tekee sen joka tapauksessa, koska ne tietää, että sillä on suora vaikutus koulun, oppimistuloksiin. Mm. Se onkin hyvä kysymys, että se kännykkäkielto tunneilla on paljon helpompi saavuttaa kuin se, että se on myös välitunneilla kielletty koulupäivän aikana. Mutta mun mielestä se olisi tosi tärkeää ottaa se välituntikin mukaan siihen, että saataisiin se sosiaalisten kykyjen niin kasvussa kasvu nuorison keskuudessa aikaiseksi. Joo, niin toikin varmaan on aika iso juttu. Siitä hait paljon toi leikkisen lapsuuden ja nimenomaan riskinoton mm. ö, arvo nuoruudessa. Mä, mä, en tiedä liittyykö tämä mitenkään tähän, mutta tämä nyt kuulostaa hauskaa podcast-havainnolta, mikä on hyvä mm. jakaa. Mä olin mä juontamassa tilaisuutta viime viikolla, ja siellä oli tämmöinen ylilääkäri mukana panelistin yhdessä keskustelussa, ja me jotenkin vaan, mä kysyin vaan semmoinen perus kysymys ja ne keikkaa, että jännittääkö? Sitten vähän puhuttiin siitä, että no ei nyt sillä ei vähän, mutta sille positiivisesti vähän jännittää, ja sillä mennään kuin menee lavalle. Tuntuu vähän maassa. Sitten se sanoi semmoisen havainnon, että mä oon muuten huomannut, että monet nuoret nykyään käyttää sanaa ahdistunut, silloin kun ne puhuu jännityksestä. Tai semmoisissa tilanteissa, missä mä käyttäisin sanaa jännitys, niin ne käyttää sanaa ahdistunut. Sitten joku heti kommentin, että tai me vähän nyökkäiltiin sille, että onpa hyvä havaintoja, joo. Ja sitten joku heitti, että mut onkohan se niin kuin, vaan suomen kielessä tehty ero? Esimerkiksi Jenkeissä, tai Englannissa siis, anteeksi. Anxiety on lähempänä sanaa ahdistus, mutta siihen kuuluu myös hieman sana jännitys. Mä en tiedä, olisiko jännitys ja tension esimerkiksi täysin sama asia. sitten toinen sana, mitä käytetään jänni kuvaamaan jännitystä on myös excitement, mikä tässä täysin eri juttu mun mielestä. Mutta mitä me ottaa tästä havainnosta? Että, niinku, periaatteessa jopa ahdistus, ainakin tämmöinen niinku, uh, anxiety, saattaa olla ihan positiivinenkin mm. tunne. Et siis joskus se saattaa, vähän niin kuin stressi, nehän on parhaimmassa tapauksessa sisäisiä sysäyksiä tekemään jotain, tekemään joku muutos. Nyt mä oon huonossa mm. olosuhteissa, olosuhteessa, nyt mä voisin tehdä jotain tälle asialle ja tämä huonon olon tunne saa minussa aikaan sen. Joo, tiedä, siis koetaanko? tuo kartasto on ihan validi. Mä muistan, joskus, tota, joskus 20 vuotta sitten oli tämmöinen niin NLP oli niin vahva juttu, niin siellä just opeteltiin tämmöisiä tätä, tavallaan niin maskaustunnen niin kaskeideja, eli tätä, sä voit olla innostunut siitä, että sä oot jännittynyt, että sä oot ottamassa riskiä. Joo. Eli siis on niin kuin, sä voit niin kuin ketjuttaa positiivisia ja negatiivisia ja vaikka minkälaisia tunteja tehdä niistä jännittävän uusia. Kyllä, joo ja mä en tiedä, onko tämä tämmöistä vähän buumerittavaa mutuilua nyt, saattaa hyvin olla. Mun suusta tulevana se on sitä, mutta ehkä joku hmm. voi tukea tätä, että... että Ollaanko me lähtökohtaisesti enemmän taipuvaisia näkemään ahdistus aina negatiivisena niin. asiana? Ja, siis mä paljon tutkinut tota, niin kuin erilaisen kielen syntymistä tämmöisissä kuplissa, internetin kuplissa ja miten se kieli syntyy niin kuin tavallaan sen kuplan tavasta viestiä kesken. Eli kun mm. ihmiset kuplautuu erilaisiin paikkoihin, niillä myös syntyy semmoinen keskinäinen tapa viestiä siellä. Ja, ja kun sitä pystyy simuloimaan tarpeeksi hyvin, niin sä pystyt näyttämään osalta kuplan jäsenistä internetissä mistä tahansa kuplassa, vaikka et olisikaan siinä. Mm. Ja mä oon tätä aika menestyksekkäästi hyödyntänyt omassa viestinnässä internetissä, että mä pystyn niin kuin, vetämään eri kuplista ihmisiä samoihin keskusteluun, tiputtamalla kummallekin osapuolelle niin omanlaisia avainsanoja ja, ja niin kuin, tapoja viestiä. Ja koska ihmiset on sokeita muulle kuin sille omalle viestinnälle, niin ne toiselle toisille kohdistettua... Niin kuin, viestintää niin hyvinkö se oma itseen osuvan viestinnä. Eli tuossa mielessä niin, niin tota, varmasti on täysin mahdollista esimerkiksi on se, että just tämmöinen anglismi, joka on tullut jostakin niin kuin nuorisolle on tietyn kuplan sisällä, niin on jossakin kuplassa niin kuin muuttunut ahdistukseksi mm. sanana jo lähtökohtaisesti, että se on mm. niin kuin näkynyt siinä kulmassa se on niin kuin vaikuttanut heidän tapansa viestiä. Mm. Niin ja se, mehän ollaan tämmöisiä tota, tavallaan yksi päämekanismi on se, että meillä on niinku theory of mind tai tätä, malli maailmasta, niin tätä, sä pystyt sitä silaan tunteella. Ja mä itse aika esimerkiksi usein sanon, että li ikinä liian myöstä hankkia onnellinen lapsuus, että minkä tahansa niinku voit niin kuin, aika helposti kullata jollain tätä innostuneella tunteella, jos sä vaan päätät, mutta yleensä ihmiset niin kuin, päätyy negatiivisen tai vihan tai hmm. ahdistuneisen kulttuurin kautta löytää niin kuin, vaan paskaa jopa niin kuin, muistoista. Joo, toinen hyvä pointti. Itse tässä kuulee, että tämä on aika yleinen vasta-argumentti ihmisille, jotka kokee, että me nykyään liiotellaan, mm. me siis passiivissa liiotellaan somen haittoja. Et, et, et keskittymällä tähän näin vahvasti, me suljetaan silmämme siltä, että että maailmassa on tapahtumassa tällä hetkellä ilmastokriisi ja sotia ympäriinsä ja äö, tota, mitäs kaikkea muuta, eriarvoistumista ja nälänä. Tää... TikTokin kautta. Mm -hmm. Niin kaikkea tämmöistä. tämä, vastaus, kuka sen nikin sanoo, niin heijastaa totta kai aika paljon myös lähtökohtaisesti, että mitä biaksi he näkee maailmassa, mihin suuntaan heidän katseensa on kallellaan. Että nämä on ne ongelmat, mitkä on isompia tällä hetkellä. Totta kai se on ehkä hyvä huomata niin kuin lähtökohtaisesti, mutta se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että se mekanismi sen alla olisi täysin ö, turha tai siis täysin vähäpätöinen. Ö, et siis se, että meillä on enemmän tietoa ja meillä on semmoinen vähän vääristynyt, mutta kuitenkin yllättävän läheinen ö, linssi koko maailman ongelmiin. Vähän niin kuin se, mistä me keskusteltiin alussa, että oman sisäpiirin ja lähipiirin ongelmat ja muut, ne vaikuttaa jotenkin etäisiltä. Niiltä me suojellaan lapsia. Mutta sitten samalla koko maailman ja maailman historian ja niistä kumpuavat ongelmat ja suuret poliittiset kysymykset ja ö, epäoikeudenmukaisuudet on siinä ruudulla hmm. ja usein viestittynä sille, että sulla on joku pieni osanen tässä no. tai ainakin sun passiivisuus on merkki siitä, että sä et välitä jotain tämmöistä. Tuo on ihan validipointti eli käytännössä niin kun, joo meidän täytyy olla niin kun tosi huolissaan niin kun ilmastonmuutoksen ongelmista, mutta tarviiko meidän tehdä koko sukupolvesta niin ilmastoahdistuksessa elävää niin niin nuorisoa, että pitikö se muuttaa ahdistukseksi ja oliko sitten hyötyä sen niin ongelman ratkaisemisessa. On ihan, ihan ei ainakaan, jos ei anneta mitään työkaluja sen mm. niin kuin, niin. kanssa elämisellä tai toimimiselle. Hyvä juttu, tuota, kun olette tänne saakka katsonut tai kuunnellut, niin laittakaa neuvottelijatilauksen siitä, on vaikka Mikko muuta sanokin, niin on vielä merkittävää hyötyä. Mutta eniten hyötyä muuta, että pistäkää sinne Googlen tai haku, muun hakukoneen kenttään tuota, isa Krautio, Mikko Alasaarella, ja sitten Sami Miettinen erikseen, painatte Enteriä, ja sitten painatte sen jälkeen vasta näitä jaksoja. Ja sitten mä vielä toivoisin, jotka nyt tuota, haluaa näin paljon totella tuota, komentoja, niin... Ää, ää, Tuota, katsotte myös sen Isaac Rautien Futukastin jaksossa, jossa me tehdään tämä sama keskustelu, mutta todennäköisesti aivan eri kulmalla. Kiitoksia vierailusta ja mä ehdotan vielä viisi minuuttia meidän niin kuin, nykykäyttö ja tekoälylle ihan vaan tähän sisäpiirin puolelle, koska mulla on se, jossa seuraajista todellakin on hyötyä, eli maksavat tuota, neuvottelijatilaajat, koska sitä ei, ei Googlenkaan intressit tuhoa, koska he, he saavat siitä niin kuin, myös rahaa. Eli hyvätään sinne sisäpiirin puolelle. Kiitoksia vierailusta. Kiitos. Kiitos.